Oppitunti 1. Kodin kyberturvallisuuden varmistaminen. Hyvää iltaa, Anna. Oletko ajatellut kodin kyberturvallisuutta viime aikoina? Hyvää iltaa, John. Kyllä, olen todellakin. Siitä on tullut yhä tärkeämpää. Olen täysin samaa mieltä. Millä toimilla suojaat kotiverkkoasi? Ensinnäkin suojaan wifi-verkkoni vahvalla salasanalla. Se estää luvattoman käytön. Se on olennainen vaihe. Vaihdatko salasanasi säännöllisesti? Kyllä, päivitän sitä muutaman kuukauden välein. Se lisää ylimääräisen suojauskerroksen. Erinomaista käytäntöä. Entä laitteesi? Miten varmistat niiden turvallisuuden? Päivitän ohjelmistoja ja käyttöjärjestelmiä säännöllisesti. Päivitykset sisältävät usein tietoturvakorjauksia. Se on viisasta. Ohjelmistojen pitäminen ajan tasalla on ratkaisevan tärkeää suojauksen kannalta. Varmistan myös, että laitteillani on virustorjuntaohjelmisto asennettuna. Virustorjuntaohjelmisto on elintärkeä. Se auttaa havaitsemaan ja poistamaan mahdolliset uhat. Totta kai. Lisäksi vältän epäilyttävien linkkien tai sähköpostien klikkaamista. Tietojen kalasteluhyökkäykset voivat olla melko petollisia. Tietoisuus on avainasemassa niiden välttämisessä. Juuri niin. Tarkistan aina lähettäjän tiedot ennen kuin käsittelen mitään viestiä. Tuo on fiksu lähestymistapa. Oletko ottanut kaksivaiheisen todennuksen käyttöön? Kyllä, olen. Se lisää tileilleni uuden suojan. Kaksivaiheinen todennus lisää merkittävästi turvallisuutta. Sitä suositellaan erittäin lämpimästi. Rajoitan myös henkilökohtaisten tietojen jakamista verkossa. Se on tärkeä varotoimenpide. Mitä vähemmän jakaa, sitä paremmassa turvassa on. Tarkistan sosiaalisen median yksityisyysasetukset säännöllisesti. Se on ennakoiva toimenpide. Se hallitsee sitä, kuka voi nähdä tietosi. Lisäksi koulutan perhettäni kyberturvallisuuden parhaista käytännöistä. Toisten opettaminen on ratkaisevan tärkeää. Perheenjäsenten on oltava tietoisia mahdollisista uhkista. Se edistää valppauden kulttuuria kotitaloudessa. Tarkkailetko kotiverkkoasi epätavallisen toiminnan varalta? Kyllä, tarkistan säännöllisesti wifi-verkkooni yhdistetyt laitteet. Se auttaa tunnistamaan luvattomat käyttäjät. Se on erinomainen käytäntö. Valppaana oleminen voi estää vakavia ongelmia. Käytän myös virtuaalista yksityisverkkoa selatessani julkisia wifi-verkkoja. VPN on välttämätön tietojesi suojaamiseksi julkisissa tiloissa. Todellakin. Se salaa verkkotoimintani ja lisää siten uuden suojauskerroksen. Entä älykotisi laitteet? Pidätkö niitä turvallisina? Varmistan, että ne on suojattu yksilöllisillä salasanoilla ja päivityksillä. Ne voivat olla haavoittuvaisia. Aivan totta. IoT-laitteet vaativat lisähuomiota. Vältän myös oletussalasanojen käyttöä. Mukautetut salasanat parantavat turvallisuutta merkittävästi. Oletko itse kohdannut kyberturvallisuusuhkia? Onneksi ei vielä. Olen kuitenkin varovainen ja valmistautunut. Se on viisasta.
Ennaltaehkäisy on aina parempi kuin kriisin hoitaminen. Mitä neuvoja antaisit kyberturvallisuuden uudelle käyttäjälle? Suosittelen aloittamaan perussuojauksilla, kuten vahvoilla salasanoilla ja päivityksillä. Se on erinomainen neuvo. Jokaisen tulisi asettaa verkkoturvallisuutensa etusijalle. Kyberturvallisuus on välttämätöntä nykyajan digitaalisella aikakaudella. Niin on, Anna. Kiitos näkemyksiesi jakamisesta. Oppitunti 2. Luomuvalinta. Hyvää iltapäivää, Anna. Toivottavasti sinulla on mukava päivä. Hyvää iltapäivää, John. Voin hyvin, kiitos. Entä sinä? Pärjään ihan hyvin. Olen pohtinut luomutuotteiden hyötyjä. Se on tärkeä aihe. Ostatko luomutuotteita aina kun mahdollista? Yritän ostaa luomua aina kun voin. Uskon sen olevan terveellisempää. Olen samaa mieltä. Luomutuotteissa on usein vähemmän kemikaaleja. Juuri niin. Monet perinteiset tuotteet sisältävät torjunta-aineita ja lisäaineita, jotka huolestuttavat minua. Kyllä, tietoisuus tällaisista aineista vaikuttaa myös valintoihini. Minkä tyyppisiä luomutuotteita suosit? Ostan pääasiassa luomuhedelmiä ja vihanneksia. Ne maistuvat mielestäni tuoreemmilta. Olen samaa mieltä. Tuoreus on elintärkeää maun kannalta. Ostatko luomutuotteita tietyistä kaupoista? Kyllä, käyn usein paikallisilla maanviljelijöiden markkinoilla. Niillä on yleensä hyvä valikoima. Paikallisten viljelijöiden tukeminen on loistava tapa edistää kestävää kehitystä. Todellakin. Nautin siitä, että tiedän, mistä ruokani tulee. Arvostan myös sitä puolta. Uskotko, että luomutuotteet ovat hintansa arvoisia? Vaikka ne voivat olla kalliimpia, mielestäni terveyshyödyt oikeuttavat kustannukset. Se on pätevä näkökulma. Terveyteen panostaminen on olennaista pitkän aikavälin hyvinvoinnin kannalta. Entä luomuliha ja maitotuotteet? Ostatko niitä? Yritän ostaa luomulihaa aina kun mahdollista. Mielestäni se varmistaa paremman eläinten hyvinvoinnin. Tämä on tärkeä seikka. Eläinten eettisen kohtelun tulisi olla etusijalla. Juuri niin. Lisäksi luomumaitotuotteet ovat usein ravitsevampia. Huomaan, että niillä on usein myös täyteläisempi maku. Pidätkö luomuviljelyä ympäristöystävällisempänä? Kyllä, orgaaniset menetelmät yleensä edistävät maaperän terveyttä ja biologista monimuotoisuutta. Se on ratkaisevan tärkeää kestävän maatalouden kannalta. Mielestäsi useamman ihmisen pitäisi harkita luomuun siirtymistä. Ehdottomasti. Lisääntynyt kysyntä voisi kannustaa kestävämpiin käytäntöihin. Se voisi johtaa positiiviseen muutokseen elintarviketeollisuudessa. Mitä haasteita mielestäsi ihmiset kohtaavat siirtyessään luomutuotteisiin? Hinta voi olla merkittävä este. Myös saatavuus voi vaihdella alueittain. Se on totta. Joillakin alueilla ei ole pääsyä luomuvaihtoehtoihin. Myös koulutus on elintärkeää. Monet ihmiset eivät ole tietoisia sen hyödyistä. Olen samaa mieltä.
Tietoisuuden lisääminen voi johtaa tietoisempiin päätöksiin. Oletko kokenut luomuruokavaliosta yllättäviä hyötyjä? Olen huomannut energiatasojen ja ruoansulatuksen parantuneen vaihdon jälkeen. Se on fantastista. Henkilökohtaisen terveyden parantaminen voi motivoida muita kokeilemaan luomua. Kyllä, kokemusten jakaminen voi olla voimakas keino kannustaa muutokseen. Suosittelisitko luomutuotteiden käyttöä aloittelevalle? Ehdotan aloittamista likaisesta tusinasta. Nämä ovat saastuneimpia hedelmiä ja vihanneksia. Tuo on loistava neuvo. Keskeisiin asioihin keskittyminen voi helpottaa siirtymistä. Lisäksi jotkut ihmiset saattavat harkita omien luomukasvien kasvattamista. Oman ruoan kasvattaminen voi olla erittäin palkitsevaa ja opettavaista. Se yhdistää ihmiset heidän ravinnonlähteeseensä ja edistää suurempaa arvostusta. Kiitos tästä valaisevasta keskustelusta, Anna. Näkemyksesi ovat arvokkaita. Kiitos, John. Nautin kovasti keskustelustamme luomutuotteista. Jatketaan terveellisten ja kestävien valintojen tutkimista yhdessä tulevaisuudessa. Oppitunti 3. Lasten opettaminen rahasta. Hyvää iltaa, Anna. Toivottavasti voit hyvin tänään. Hyvää iltaa, John. Minulla menee oikein hyvin, kiitos. Entä sinä? Olen todella tyytyväinen, kiitos kysymyksestäsi. Halusin keskustella tärkeästä aiheesta, lasten opettamisesta rahasta. Se on tärkeä aihe. Lasten on ymmärrettävä taloudelliset käsitteet varhain. Ehdottomasti. Millä menetelmillä opetat lapsillesi rahasta? Aloitan yksinkertaisilla käsitteillä, kuten säästämisellä ja kuluttamisella. Uskon, että lasten tulisi oppia rahan arvo jo varhain. Se on viisas lähestymistapa. Miten selität säästämisen tärkeyden? Käytän usein säästöpossua. Se havainnollistaa visuaalisesti, miten säästäminen toimii. He nauttivat sen täyttymisen katsomisesta. Se on hauska ja tehokas menetelmä. Oletko keskustellut heidän kanssaan taloudellisten tavoitteiden asettamisesta? Kyllä, kannustan heitä asettamaan pieniä tavoitteita. Esimerkiksi säästämään haluamaansa lelua varten. Tuo on erinomainen idea. Se opettaa kärsivällisyyttä ja suunnittelua. Esittelen heille myös budjetoinnin käsitteen. Laadimme yhdessä yksinkertaisia budjetteja heidän taskurahaansa varten. Budjetointitaitojen opettaminen varhain on tärkeää. Siitä on heille hyötyä tulevaisuudessa. Olen samaa mieltä. Selitän, että budjetointi auttaa hallitsemaan rahaa viisaasti. Oletko ajatellut ottaa heidät mukaan perheen menoihin? Kyllä, vien heidät usein ruokaostoksille. Näytän heille, miten he voivat vertailla hintoja ja tehdä valintoja. Se on loistava tapa saada heidät mukaan. Tosielämän kokemukset ovat parhaita opettajia. Keskustelen myös tarpeista ja toiveista. Se on ratkaisevan tärkeää heidän ymmärryksensä kannalta. Se on arvokas oppitunti. Lasten tulisi oppia priorisoimaan menojaan. Juuri niin. Pyydän heitä miettimään, mitä he todella tarvitsevat ennen ostosten tekemistä. Miten suhtaudut antamaan heille rahaa herkkuja tai retkiä varten? Asetan rajan. He voivat itse päättää, miten he käyttävät rahaa tuon rajan sisällä. Se kannustaa päätöksentekoon.
Se on loistava strategia. Se antaa heille omistajuuden tunteen omiin valintoihinsa. Käytän myös talouslukutaitoa edistäviä pelejä ja sovelluksia. Ne tekevät oppimisesta hauskaa. Monet pelit voivat opettaa rahanhallintaa mukaansa tempaavalla tavalla. Oletko nähnyt jotain suosikkejasi? Kyllä, lapseni tykkäävät Monopolin pelaamisesta. Se vahvistaa ostamisen ja kaupankäynnin kaltaisia käsitteitä. Monopoli on klassikko. Se opettaa strategista ajattelua taloustieteen ohella. Toinen sovellus, josta pidämme, on Bankaro. Se auttaa visualisoimaan säästöjä ja menoja. Kuulostaa mielenkiintoiselta. Teknologia voi parantaa perinteisiä oppimismenetelmiä. Todellakin. Uskon eri opetusmenetelmien yhdistämiseen tehokkuuden saavuttamiseksi. Entä jos keskustelisimme huonojen taloudellisten päätösten seurauksista? Mielestäni on tärkeää käsitellä tätä aihetta. Seurausten ymmärtäminen edistää vastuullista käyttäytymistä. Kyllä, tosielämän tarinoiden pohtiminen voi auttaa havainnollistamaan näitä näkökohtia. Juuri niin. Joskus jaan tarinoita omista kokemuksistani rahan kanssa. Henkilökohtaiset anekdootit voivat olla hyvin voimakkaita. Ne inhimillistävät talousoppeja. Oletko kohdannut haasteita opettaessasi lapsillesi rahaa? Kyllä, joskus he voivat olla kärsimättömiä. He haluavat välitöntä tyydytystä. Se on yleistä. Kärsivällisyys on taito, jonka kehittäminen vie aikaa. Miten pysyt kärsivällisenä näitä oppitunteja opettaessasi? Muistutan itseäni, että oppiminen vie aikaa. Pyrin tekemään siitä heille nautinnollista. Se on kiitettävä lähestymistapa. Lapset oppivat parhaiten positiivisessa ympäristössä. Olen samaa mieltä. Juhlin aina heidän saavutuksiaan, olivatpa ne kuinka pieniä tahansa. Voittojen juhliminen vahvistaa heidän oppimistaan. Se motivoi heitä jatkamaan. Minkä viimeisen neuvon antaisit vanhemmille, jotka opettavat lapsilleen rahasta? Ehdotan aloittamista ajoissa ja johdonmukaisuutta. Avoimet keskustelut ovat ratkaisevan tärkeitä. Tuo on arvokas neuvo, John. Kommunikointi on avain ymmärrykseen. Kiitos, että jaoit näkemyksiäsi, Anna. Tämä on ollut valaiseva keskustelu. Oppitunti 4. Etäopetuksen tulevaisuus. Hyvää huomenta, Anna. Toivottavasti sinulla on kaikki hyvin tänään. Hyvää huomenta, John. Voin hyvin, kiitos. Entä sinä? Pärjään kyllä hyvin. Halusin keskustella etäopetuksesta kanssasi. Mitä mieltä olet siitä? Etäopetuksesta on tullut viime aikoina merkittävä puheenaihe. Uskon, että sillä on sekä etuja että haittoja. Tuo on oivaltava näkökulma. Mitä pidät tärkeimpänä etuna? Yksi merkittävä etu on joustavuus. Opiskelijat voivat oppia omaan tahtiinsa ja mistä tahansa. Ehdottomasti. Joustavuus voi olla erittäin hyödyllistä perheille, joilla on vaihtelevat aikataulut. Lisäksi etäopiskelu mahdollistaa usein laajemman valikoiman resursseja ja opettajia. Kyllä, opiskelijat voivat olla yhteydessä asiantuntijoihin ympäri maailmaa, mikä laajentaa oppimismahdollisuuksiaan. On kuitenkin myös haasteita. Esimerkiksi kaikilla opiskelijoilla ei ole luotettavaa internetyhteyttä.
Se on merkittävä huolenaihe. Teknologian saatavuuden erot voivat luoda eriarvoisuutta. Juuri niin. Se voi haitata joidenkin oppilaiden kykyä osallistua täysipainoisesti. Entä sosiaalinen vuorovaikutus? Uskotko, että etäopetus vaikuttaa siihen? Kyllä, sosiaalinen vuorovaikutus on ratkaisevan tärkeää viestintätaitojen kehittämiselle. Etäopiskelu voi rajoittaa tätä vuorovaikutusta. Olen kuullut, että jotkut oppilaat tuntevat olonsa yksinäisiksi etäopetuksen aikana. Monet kokevat yksinäisyyden tunteita. Ryhmäprojektit ja keskustelut voivat jäädä väliin. Opettajilla on usein keskeinen rooli sosiaalisten siteiden luomisessa. Etäopetukseen siirtyminen voi muuttaa tätä dynamiikkaa. Totta. Opettajien on löydettävä luovia tapoja edistää yhteyksiä verkossa. Oletko huomannut tehokkaita strategioita sosiaalisen yhteyden ylläpitämiseen etäympäristössä? Kyllä, monet opettajat käyttävät pienryhmäkeskusteluihin pienryhmähuoneita. Se kannustaa vuorovaikutukseen. Se on fiksu lähestymistapa. Pienryhmät voivat auttaa vähentämään eristäytyneisyyden tunnetta. Lisäksi virtuaaliset harrastustoiminta ovat kasvattaneet suosiotaan, ja ne antavat opiskelijoille mahdollisuuden olla yhteydessä toisiinsa yhteisten kiinnostuksen kohteiden kautta. Kuulostaa lupaavalta. Harrastukset ovat välttämättömiä kokonaisvaltaiselle kehitykselle. Ne todellakin kannustavat tiimityöhön ja viestintään luokkahuoneen ulkopuolella. Miten mielestäsi koulut voisivat parantaa etäopiskelukokemuksia? Koulujen tulisi investoida opettajien koulutukseen. Tehokas verkko-opetus vaatii erilaisia taitoja. Ehdottomasti. Ammatillinen kehittyminen on ratkaisevan tärkeää uusiin oppimisympäristöihin sopeutumiseksi. Uskon myös, että opiskelijoiden säännöllinen palaute voi parantaa etäopiskelukokemusta. Opiskelijoiden tarpeiden kuunteleminen on olennaista jatkuvan kehittymisen kannalta. Heidän näkemyksensä voivat johtaa merkityksellisiin muutoksiin. Mikä on kantasi hybridimalleihin, joissa yhdistyvät lähiopetus ja etäopetus? Pidän hybridimalleja erittäin houkuttelevina. Ne voivat tarjota molempien maailmojen parhaat puolet. Olen samaa mieltä. Joustavuus lähiopetuksessa voi auttaa ratkaisemaan joitakin etäopetuksen haasteita. Lisäksi hybridimallit voisivat helpottaa siirtymistä takaisin perinteiseen koulujärjestelmään. Juuri niin. Opiskelijat voivat vähitellen sopeutua uudelleen kasvokkain tapahtuvaan vuorovaikutukseen. Uskotko, että etäopetus pysyy monille oppilaille pitkällä aikavälillä vaihtoehtona? Uskon, että niin käy. Muutos on osoittanut, että etäopiskelu voi olla tehokasta, kun se tehdään hyvin. Se on oivaltavaa. Koulut voivat edelleen tarjota etäopiskeluvaihtoehtoja erilaisten tarpeiden huomioon ottamiseksi. Se kannustaa myös vanhempia ottamaan aktiivisemman roolin lastensa koulutuksessa. Totta. Vanhempien osallistuminen voi parantaa oppilaiden menestystä, niin henkilökohtaisesti kuin verkossakin. Mitä neuvoja antaisit etäopetuksessa eläville vanhemmille? Ehdotan strukturoidun rutiinin luomista. Johdonmukaisuus voi auttaa oppilaita pysymään keskittyneinä. Se on erinomainen neuvo. Rutiinit antavat tunteen normaaleudesta. Lisäksi vanhempien tulisi kannustaa avoimeen kommunikointiin opettajien kanssa. Ehdottomasti. Vanhempien ja opettajien yhteistyö voi johtaa parempaan oppilaiden tukeen. Kiitos ajatustesi jakamisesta, Anna. Tämä keskustelu on ollut avartava.
Oppitunti 5. Hiilijalanjäljen ymmärtäminen. Hyvää iltapäivää, Anna. Toivottavasti sinulla on upea päivä. Hyvää iltapäivää, John. Voin hyvin, kiitos. Entä sinä? Pärjään ihan hyvin. Olen viime aikoina pohtinut hiilijalanjäljen käsitettä. Se on ajankohtainen aihe. Seuraatko hiilijalanjälkeäsi? Pyrin kyllä seuraamaan sitä. Se on olennaista ympäristövaikutusteni ymmärtämiseksi. Olen täysin samaa mieltä. Oman hiilijalanjäljen tunteminen voi ohjata parempia valintoja. Mihin näkökohtiin keskityt mitattaessasi jalanjälkeäsi? Ajattelen ensisijaisesti liikkumista ja energiankulutustani kotona. Nuo ovat tärkeitä tekijöitä. Oletko tehnyt muutoksia havaintojesi perusteella? Kyllä, aloin käyttää julkista liikennettä useammin. Se on kestävämpää kuin autoilu. Se on kiitettävää. Julkinen liikenne voi vähentää päästöjä merkittävästi. Lisäksi olen ollut tarkempi sähkönkulutuksen suhteen. Miten hallitset sitä? Onko sinulla erityisiä toimenpiteitä? Sammutan valot ja irrotan laitteet pistorasioista, kun niitä ei käytetä. Yksinkertaisilla muutoksilla voi olla merkitystä. Ehdottomasti. Pienet, ajan myötä kertyneet teot voivat johtaa merkittäviin vähennyksiin. Seuraatko sinäkin vedenkulutustasi? Kyllä. Veden säästäminen on toinen tärkeä osa hiilijalanjäljen pienentämistä. Olen asentanut kotiini vähän virtaavia kalusteita auttamaan sitä. Se on fiksu valinta. Se säästää vettä tinkimättä paineesta. Oletko harkinnut lihansyynnin vähentämistä hiilijalanjälkesi pienentämiseksi? Kyllä, olen alkanut sisällyttää ruokavaliooni enemmän kasvispohjaisia aterioita. Niillä on pienempi ympäristövaikutus. Se on erinomainen siirto. Jopa pienet ruokavalion muutokset voivat edistää kestävyyttä. Onko sinulla vinkkejä jollekulle, joka haluaa alkaa seurata hiilijalanjälkeään? Suosittelen käyttämään nettilaskimia. Ne voivat antaa hyvän arvion yksilöllisten tottumusten perusteella. Kuulostaa hyödylliseltä. Se voi lisätä tietoisuutta ja motivoida muutoksiin. Kyllä. Edistymisen seuraaminen voi vahvistaa sitoutumista kestävään elämäntapaan. Oletko kohdannut haasteita yrittäessäsi pienentää jalanjälkeäsi? Kestävien vaihtoehtojen löytäminen ostoksilla on joskus vaikeaa. Se on yleinen haaste. Saatavuus voi vaihdella sijainnin mukaan. Yleensä tutkin brändejä, jotka asettavat kestävän kehityksen ja ympäristöystävällisten käytäntöjen etusijalle. Se on fiksua. Vastuullisten yritysten tukeminen voi luoda positiivista muutosta markkinoilla. Pitäisikö mielestäsi ihmisiä valistaa enemmän hiilijalanjäljestä? Ehdottomasti. Tietoisuuden lisääminen voisi johtaa useampiin yhteisiin toimiin ilmastonmuutosta vastaan. Olen samaa mieltä. Koulutus on tietoon perustuvan päätöksenteon perusta. Mihin muihin alueisiin mielestäsi tulisi keskittyä kestävän kehityksen keskusteluissa? Uskon, että jätteen vähentäminen on elintärkeää. Monet eivät ymmärrä kaatopaikkajätteen vaikutusta. Se on totta. Vähentämistä
uudelleenkäyttöä ja kierrätystä tulisi korostaa enemmän. Ja kompostointi voi myös vähentää merkittävästi ruokahävikkiä. Kyllä. Kompostoiminen rikastuttaa maaperää ja minimoi samalla jätteen määrän. Oletko harkinnut kompostointia? Olen ajatellut kompostin perustamista. Se vaikuttaa palkitsevalta ja hyödylliseltä. Niin todellakin. Jätteen muuttumisen tarkkailu ravinnepitoiseksi maaperäksi on huomionarvoista. Toivon, että useammat ihmiset omaksuvat nämä käytännöt. Inspiraatio voi levitä jaettujen kokemusten ja tiedon kautta. Kiitos tästä valaisevasta keskustelusta, Anna. Kiitos, John. Oli mukava keskustella kanssasi hiilijalanjäljestämme ja kestävästä kehityksestämme. Jatkakaamme näiden tärkeiden aiheiden pohtimista yhdessä tulevaisuudessa. Oppitunti 6. Energiansäästökäytännöt. Hyvää huomenta, Anna. Toivottavasti päiväsi on alkanut hyvin. Hyvää huomenta, John. Minulla menee hyvin, kiitos. Entä sinä? Voin aika hyvin. Olen viime aikoina miettinyt energiansäästöä. Se on tärkeä aihe. Energiansäästö on olennaista sekä ympäristön että laskujemme kannalta. Olen täysin samaa mieltä. Mitä käytännön toimia teet säästääksesi energiaa kotona? Yksi ensimmäisistä asioista, joita teen, on vaihtaa energiatehokkaisiin lamppuihin. Ne kuluttavat vähemmän sähköä. Se on erinomainen askel. Oletko huomannut eroa energiakuluissasi? Kyllä, todellakin. Laskuni ovat pienentyneet tuon muutoksen jälkeen. Olen kuullut, että luonnonvalon hyödyntäminen päivällä voi myös auttaa. Ehdottomasti. Yritän avata verhot ja päästää sisään mahdollisimman paljon auringonvaloa. Se on fiksu lähestymistapa. Luonnonvalo luo myös miellyttävän tunnelman. Sammutan myös valot lähtiessäni huoneesta. Se on yksinkertainen tapa, mutta erittäin tehokas. Jokainen pieni teko on tärkeä. Irrotatko laitteet pistorasioista, kun niitä ei käytetä? Kyllä, käytän. Monet laitteet kuluttavat virtaa myös sammutettuina, mikä tunnetaan nimellä phantom-kuorma. Se on ratkaiseva pointti. Olen alkanut käyttää jatkojohtoja helpottaakseni sitä. Loistava idea. Jakojohtojen avulla useita laitteita on helppo irrottaa samanaikaisesti. Entä lämmitys ja jäähdytys? Miten hallitset niitä tehokkaasti? Laitan termostaatin muutaman asteen alemmaksi talvella ja korkeammaksi kesällä. Nämä säädöt voivat johtaa merkittäviin energiansäästöihin ajan myötä. Kyllä, he voivat. Varmistan myös, että kotini on hyvin eristetty lämpötilan säilyttämiseksi. Eristys on elintärkeää. Se estää energian hukkaa, mikä tehostaa lämmitystä ja jäähdytystä. Olen myös investoinut energiatehokkaisiin kodinkoneisiin. Ne kuluttavat vähemmän energiaa kuin vanhemmat mallit. Se on viisas investointi. Alkuperäiset kustannukset voivat maksaa itsensä takaisin pitkällä aikavälillä. Ehdottomasti. Harjoitatko mitään erityisiä energiansäästötapoja? Yritän rajoittaa kuuman veden käyttöä. Käyn lyhyemmissä suihkuissa ja pesen vaatteet kylmässä vedessä. Erinomaisia tapoja. On yllättävää,
kuinka paljon energiaa kuuma vesi voi kuluttaa. Lisäksi kypsennän erissä säästääkseni sekä energiaa että aikaa. Kypsentäminen erissä on tehokasta. Se myös helpottaa ruoanlaittoa. Käytätkö uusiutuvia energialähteitä, kuten aurinkopaneeleja? Minulla ei vielä ole aurinkopaneeleja, mutta aion asentaa ne ensi vuonna. Se on jännittävää. Ne voivat merkittävästi vähentää riippuvuuttasi perinteisistä energialähteistä. Kyllä, ja ne edistävät terveellisempää ympäristöä. Oletko selvittänyt paikallisia kannustimia uusiutuvan energian käyttöön? Olen. Monet hallitukset tarjoavat alennuksia tai verohyvityksiä aurinkoenergia-asennuksille. Se on hyödyllistä. Tällaiset kannustimet kannustavat useampia ihmisiä harkitsemaan uusiutuvia vaihtoehtoja. Ehdottomasti. Energiansäästökoulutus on elintärkeää. Monet ihmiset eivät ole tietoisia yksinkertaisista muutoksista, joita he voivat tehdä. Olen samaa mieltä. Tietoisuuden lisääminen voi johtaa yhteisiin ponnisteluihin energian säästämiseksi. Mikä on seuraava tavoitteesi energiansäästöön liittyen? Tavoitteenani on tehdä kotini energiakatselmus. Se auttaa tunnistamaan lisää parannuskohteita. Kuulostaa erinomaiselta suunnitelmalta. Tarkastus voi paljastaa tiettyjä muutoksia, joita et ehkä ole ajatellut. Oletko koskaan tehnyt energiatarkastusta? Kyllä, tein sellaisen viime vuonna. Se oli silmiä avaava ja auttoi minua tekemään tehokkaita muutoksia. Kiitos näkemyksiesi jakamisesta, Anna. Opin paljon keskustelustamme. Kiitos, John. Arvostan myös ajatuksiasi energiansäästöstä. Jatkakaamme energiansäästökäytäntöjen edistämistä yhdessä myös tulevaisuudessa. Oppitunti 7. Ansioluettelon päivittämisen tärkeys. Hyvää huomenta, Anna. Mitä kuuluu tänään? Hyvää huomenta, John. Minulla menee hyvin, kiitos. Entä sinä? Voin ihan hyvin. Mietin ansioluettelon tai CV:n päivittämisen tärkeyttä. Se on tärkeä aihe. Kuinka usein päivität ansioluetteloasi? Yritän päivittää ansioluetteloani puolen vuoden välein. Se auttaa minua pysymään ajan tasalla saavutuksistani. Se on viisas lähestymistapa. Usein tehdyt päivitykset varmistavat, ettei tärkeitä yksityiskohtia unohdeta. Juuri niin. Entä sinä? Kuinka usein tarkistat omasi? Tarkistan omani vuosittain. Teen kuitenkin päivityksiä myös merkittävien saavutusten jälkeen. Se on hyvä strategia. Saavutusten kirjaaminen niiden tapahtuessa helpottaa päivittämistä. Todellakin. On tärkeää tunnustaa pienetkin saavutukset. Luuletko, että ihmiset usein laiminlyövät ansioluettelonsa? Kyllä, monet tekevät niin. He päivittävät niitä vain työnhaussa, mikä on virhe. Olen samaa mieltä. Säännölliset päivitykset auttavat ylläpitämään ammattimaista imagoa. Miten pidät ansioluetteloasi järjestyksessä? Käytän digitaalista formaattia. Tämä mahdollistaa helpon muokkaamisen ja muotoilun säätämisen. Se on fiksua. Digitaaliset ansioluettelot ovat monipuolisempia. Oletko koskaan räätälöinyt ansioluetteloasi tiettyä työpaikkaa varten? Kyllä, räätälöin aina ansioluetteloni työpaikka-ilmoituksen perusteella.
On tärkeää yhdistää taidot ja kokemukset. Räätälöintityö tuo esiin olennaisia taitoja. Työnantajat arvostavat tätä vaivaa. Juuri niin. Se osoittaa, että olet aidosti kiinnostunut paikasta. Sisällytätkö ansioluetteloosi yhteenvedon? Kyllä, teen niin. Yhteenveto antaa nopean yleiskuvan pätevyydestäni ja tavoitteistani. Se on tehokasta. Se herättää huomion heti. Oletko koskaan saanut palautetta ansioluettelostasi joltakulta muulta? Kyllä, pyysin kerran mentoria arvioimaan omani. Heidän näkemyksensä olivat erittäin hyödyllisiä. Se on erinomainen ajatus. Uudet näkökulmat voivat paljastaa parannuskohteita. Mitä neuvoja antaisit jollekulle, joka laatii ensimmäistä ansioluetteloaan? Suosittelen pitämään sen ytimekkäänä. Yksi sivu riittää yleensä uransa alkuvaiheessa oleville. Tuo on tärkeä neuvo. Selkeys ja lyhyys parantavat luettavuutta. Lisäksi kannattaa keskittyä saavutuksiin eikä vain velvollisuuksiin. Ehdottomasti. Saavutusten korostaminen herättää huomiota. Onko ansioluettelon ulkoasulla mielestäsi väliä? Kyllä, järjestelmällinen ja selkeä ulkoasu voi tehdä merkittävän eron. Ammattimainen suunnittelu heijastaa yksityiskohtien huomioimista. Se on persoonallisuuden jatke. Ehdottomasti. On kuitenkin varmistettava, ettei suunnittelu peitä sisältöä alleen. Sisällön on aina oltava etusijalla. Asiantuntemus on tyylin sijaan ratkaisevaa. Oletko harkinnut mallipohjien käyttöä ansioluettelossasi? Olen, mutta mieluummin mukautan muotoani. Se tuntuu henkilökohtaisemmalta. Se on ymmärrettävää. Personointi voi erottaa sinut muista. Mitä mieltä olet sosiaalisen median linkkien lisäämisestä ansioluetteloon? Uskon, että ammattimainen sosiaalinen media voi olla hyödyllinen. Se esittelee työtäsi ja verkostoasi. Tuo on pätevä pointti. LinkedInin kaltaiset alustat ovat loistavia verkostoitumiseen. Kyllä, se antaa potentiaalisille työnantajille mahdollisuuden nähdä ammatilliset saavutuksesi. Miten käsittelet työhistoriasi aukkoja? Käsittelen niitä rehellisesti ja korostan kaikkia asiaan kuuluvia kokemuksia tuolta ajalta. Läpinäkyvyys on avainasemassa. Työnantajat arvostavat rehellisyyttä. Sanoisitko, että jatkuva taitojen kehittäminen on ratkaisevan tärkeää ajantasaisen ansioluettelon ylläpitämiseksi? Ehdottomasti. Jatkuva oppiminen parantaa työllistettävyyttä ja osoittaa sopeutumiskykyä. Olen samaa mieltä. Taitojen parantaminen voi vaikuttaa merkittävästi uramahdollisuuksiin. Kiitos, että jaoit näkemyksiäsi, Anna. Tämä keskustelu on ollut erittäin avartava. Kiitos, John. Oli mukava keskustella kanssasi ansioluetteloiden ja urakehityksen tärkeydestä. Jatketaanpa tulevaisuudessa lisää uraan liittyvien aiheiden tutkimista. Oppitunti 8. Keskustelu liikuntatottumuksista. Hyvää iltaa, Anna. Toivottavasti sinulla on upea päivä. Hyvää iltaa, John. Voin todella hyvin, kiitos. Entä sinä? Voin ihan hyvin. Halusin keskustella aiheesta, joka kiinnostaa monia, liikuntatottumuksista.
Pidätkö enemmän ryhmäliikunnasta vai yksinliikunnasta? Tuo on kiehtova kysymys. Itse nautin ryhmäliikunnasta. Ne edistävät motivaatiota ja yhteishenkeä. Ymmärrän sen. Toisten energia usein parantaa suoritusta. Onko sinulla suosikki ryhmätuntityyppiä? Kyllä, nautin erityisesti joogatunneista. Ne tarjoavat sekä fyysisiä että henkisiä hyötyjä. Jooga on erinomaista joustavuudelle ja rentoutumiselle. Oletko harjoittanut sitä pitkään? Olen harjoittanut joogaa jo useita vuosia. Se on parantanut merkittävästi hyvinvointiani. Hienoa kuulla. Koetko, että ryhmätunnelma parantaa kokemustasi? Ehdottomasti. Yhdessä treenaaminen luo yhteisöllisyyden tunnetta. Se tuntuu rohkaisevalta. Näen sen. Muiden osallistujien positiivinen energia voi olla tarttuvaa. Niin todellakin. Ryhmäliikunta myös lisää vastuullisuutta. On vähemmän todennäköistä, että jätät tunnin väliin. Hyvä pointti. Mutta oletko sitä mieltä, että ryhmäliikunta ei välttämättä sovi kaikille? Kyllä, se on mahdollista. Jotkut ihmiset saattavat tuntea olonsa pelokkaaksi ryhmässä. Juuri niin. Uskon, että jotkut saattavat pitää parempana yksin treenaamisen yksityisyyttä. Yksinharjoitukset mahdollistavat henkilökohtaisen pohdinnan ja itsetutkiskelun. Ne voivat myös tarjota joustavuutta. Kyllä, yksin treenaaminen tarkoittaa, että voit itse valita aikataulusi ja tahtisi. Lisäksi ihmiset voivat kokeilla erilaisia harjoituksia tuntematta oloaan epävarmaksi. Oletko koskaan kokeillut yksin treenaamista? Niin on. Nautin silloin tällöin luonnossa juoksemisesta yksin. Se kirkastaa ajatuksiani. Juokseminen voi olla hyvin vapauttavaa. Pidätkö siitä enemmän kuin ryhmässä juoksemisesta? Joskus kyllä. Yksinäiset juoksut antavat minulle mahdollisuuden olla yhteydessä ajatuksiini. Se on arvokas kokemus. Monet ihmiset vaalivat sitä yksinäisyyttä liikunnan aikana. Uskon kuitenkin, että molemmilla tavoilla on puolensa. Olen samaa mieltä. Se riippuu todella paljon henkilökohtaisista mieltymyksistä ja mielialasta. Joinakin päivinä kaipaan ryhmäliikuntatuntien sosiaalista puolta. Toisina päivinä nautin yksinäisyydestä. Vaihtelu voi pitää ihmisen kiinnostuneena kuntoilurutiineista. Oletko kokenut muutoksia mieltymyksissäsi? Kyllä, mieltymykseni voivat muuttua työmääräni ja stressitasoni mukaan. Se on ymmärrettävää. Liikunta on usein vastaus emotionaalisiin tarpeisiin. Juuri niin. Kiireisinä päivinä voisin pitää lyhyemmistä yksin treeneistä. Se on järkevää. Lyhyemmät sessiot voivat olla helpommin hallittavissa kiireisen aikataulun keskellä. Hiljaisempina aikoina saatan puolestaan etsiä ryhmän motivaatiota. Se on loistava tasapaino. Joustavuus on tärkeää säännöllisen liikuntarutiinin ylläpitämisessä. Oletko kokeillut yhdistää ryhmä- ja yksilötreenejä? Kyllä, integroin molemmat kuntoiluaikatauluuni. Osallistun ryhmäliikuntatunneille tiettyinä päivinä. Kuulostaa tehokkaalta. Mistä ryhmäliikunnista pidät? Pidän intensiivisistä intervalliharjoittelutunneista. Ne ovat haastavia, mutta palkitsevia. HIIT voi olla erittäin tehokas.
Se rakentaa voimaa ja kestävyyttä nopeasti. Arvostan sitä, että se mahdollistaa myös yhteisön tuen haastavien harjoitusten aikana. Ehdottomasti. Kannustus voi motivoida yksilöitä työskentelemään ahkerammin. Mitä neuvoja antaisit jollekulle, joka harkitsee joko ryhmä- tai yksinharjoittelun aloittamista? Suosittelen kokeilemaan molempia. On tärkeää löytää, mikä resonoi juuri sinulle. Olen täysin samaa mieltä. Oikean liikuntaympäristön löytäminen on avainasemassa motivaation ylläpitämisessä. Kyllä. Loppujen lopuksi tärkeintä on pysyä aktiivisena ja nauttia prosessista. Kiitos tästä valaisevasta keskustelusta, Anna. Näkökulmasi ovat erittäin arvokkaita. Kiitos, John. Oli mukava keskustella kanssasi liikuntatottumuksistamme. Jatkamme terveyteen ja hyvinvointiin liittyvien aiheiden tutkimista tulevaisuudessa.